Kylläpä kyllä ja lällällä. Täällä on vähän ongelma suu suolattu ja onko täällä tuota kuura sulanut tuota tielle, kun onni veti. Ei mahtaa kuuraa. Kuura olla mikä on vähän vettynyt. Tiistaakin iltapäivä, alkuilta, 5:30 on kello ja maanantaina jo vähän vilimailin tossa, vaan en kehannut alkaa niitä julkaisemaan tosiaan, kun viikonloppuna päivitin kaikki nuo mikrofonit ja nuo, niin minä tiedän miksi se on asetuksia taas muuttanut sieltä, niin ne oli monona kaikki, ne kuuluu kaikki oikeasta kaiuttimesta vaan äänet. En kehannut alkaa julkaisemaan, niin pistin roskapönttöön ja sitten kaikki ne vilimit. Kokeillaan nyt uusiksi. Tuossa tuurin vaihossa niin vaihettiin talaamirattahat alle ja missä mulla on nosturi, se on tuolla toisella reunalla pihaan. Meidän setanosturi. Meidän setanosturi on seisoo siinä. Täällähän se kuule norsun kärsä tönöttä. Niin, on haketusterminaali. Oi piru, nää menee mun pitkäksi kohta. Nollassa on keli. Tämä on vähän semmonen niinkö... Vähän niinkö tuota semmonen käyvä keli on tällä hetkellä. Että tästä ei oikein tiedä, että mitään, mille tämä niinkö alkaa. Alkaako tämä millekin? No koos on sillä päin. Olisiko se likimainkka? Täh? Pitääkö se lyö vähän lyyssiä päälle, kun on pikkusen niinkö? On mulla tuossa kyllä, kun minä otin varalta kuivan teepajin, niin matkaa minä tietysti tulleen. Hikii tuot. Näinpä virittelen tuosta nuo mikit vielä. Mikit vielä toimintaa. Nyt sen pitäisi tuota... pelitellä. Jos hiekka hallittaa, kato käve jo. Kato käve jo hakemassa tuota... santaa laatikot täältä. Mitkä hanskat minä täältä laitan kätteen? Veän kätteen. Nytte on mulle renkaatte skaniat alle. Mies liinit. Tullu katsottua sitä alkaa, kun ottiko se tuota mikrofon. Milloin kat sille jotta näkkii tuolla. Jotta palaakka. Jos tämä nauhoitus menee pieleen, niin minä tämän julukasen siitä huolin. Ei oo mitenkään kylmän tuntonen tuuli. Eikö se nyt tänne jonkun minkään tirski? Mikään tirski hurrikaani se oli, niin... sen jämiä tänne tullut. Just sen johtajan kanssa oli puhetta näistä pikaliittimistä, että onpa hyvä, että kun nämä ei oo vuotanut. Tai minä, että kun öljysäiliö on ollut tuota... pysynyt täytenä vaikka kuin pitkään. Öljysäiliö on pysynyt, ei oo tarvinnut lisätä öljyä. Niin.
No vähän enempi silmällistä. Katsotaanpa, sattuu kerralla kohdalla. Paitsi korkeus on väärä, lasketaan tämä väärä. Niitä kun ei tarvinnut öljyä lisätä, niin... Niin. Sitten mietittiin, että no... Itse asiassa meillähän ei ole enää öljylammikoita alkanut olemaan nosturien alla, kun tänne ei ole pikaliittimet. Pikaliittimet ei ole vuotanut, ne yllättävän paljon muutaman kuukauden aikana tietenkin vuottaa nuotta. Annapa siitä. Menikö se liian pitkälle? Liian pitkälle. No. Annapa toinen jalankarstas. Suora haksi. Tämä on kyllä mysteeri tämä. Onko se sitten tosi, että ne on nuo tingit vaan niin saatanan kulunut tuu? Ne on ruuvilla vaihettavissa tuu. Tässä on mennyt tuo kosketuspinta niin huonoksi. Joo, ja vetorattaat me tosiaan, niin pantiin nyt... No, kiloseen sun. Vetorattaata meillä laatettiin tuota tosiaan, niin... Mitkä tässä tuli tässä autossa mukana siltä? Tehasasennuksena, eli mitkä ne on kutjääret nämä olikaan. Kudijäärit. Siitä. Sitten vielä etulukko kiinni muisti. Mikki oli takin alla piilossa, totta siltä kuului jotta... Mitkä ne onhan ne X, mitkä X-multit ne on, ehkä XFN2, mutta ne uuden malli. Ultra Grip Max D on tuo. Hyvä vuosi. Hyvä vuoden merkki. Mikä tänne on viesti tullut? Joko on? Jaa, löysäsi. Löysä sieltä käppäri. Jaa, mulla oli... Nääkä tuli mukaan telin laskevina alas, vai en minä sitten ollutkaan. Minä jo luulin, että minä olin laskenut, mutta en minä ollutkaan. Tää käydään vielä tuossa... Kylillä tankilla tuosta kehtaa aija, siinä oli niin, viimeksi oli niin isoja kiviä tuossa, eikö ne nyt vissiin nakeltu pois. Sen verran julumaan murkulla oli, että tuota, olis tuota pari pyörän väliin saattanut jähkisi. Joo. Käyvät tuossa ylikainnulla tankille.
liikannulla tankilla ja sitten haalautu tuonne Pajalaan suuntaan vielä ainakin tuonne Pajalaan, hakee ennen raja ja sitten se pitäisi tietenkin sullia kullekin sen lumpin laajalle ollut. Takaisin päin. Tää kävi kaksi kertaa Pajalassa ja jos tuota ottaa sitten Pajalan huudeilta niin alaspäin, kun tuurin vaihtokuorma, niin ei tarvitsisi enää tehtaalle asti lähteä ajelemaan. Yövuoro, niin pääsis vähän helpommalla, kun saisi ensin lyhyelle matkalle ajaa ja sitten saat reiluun 100 kilometrin kotikuorma. Laiskalle ja pulskealle pojalle, niin jos ihan sopii. Joo, minä eilen illalla oli maanantai-illana tuossa. Mennään nuija sitten oikealle ja Livaaraan päin. Oli nyt viisi, siinä on se viemäri. Vesijohto ja viemärilinja ja hakkasivat auki siitä, niin ne alkaa viemäröintejä tekemään. Sieltä oli muutaman talon pihalta juontamassa koivuja pois. Siirsin niitä nyt muutamalle lenkkitielle, kun piti saada tilaa noille. Risuille. Joo. Ykköspumpulla lähetään liikenteessä. Tuossa on isompi rööri. Käymällä oli vepaastossa. Vepaastossa pensatila. Eikö perkele, minähän täytin sen viime. Joo, on vähän semmonen outo ilma nyt. Ei oo yhtään semmonen kylmäoloinen tuulehenki. Niin kuin eilen tää oli, kun se oli kirkasta. Oli kommet revontulet. Mut tuli mulle vähän kriittisessä paikassa tuo mikki tuli. Se on takia alle mennäkö henkselissäkin. Komiat revontulet oli viime yön. Kirkas taivas oli piru viileä semmonen, oikein pistävä tuulehenki oli koko yö. Ja sehän sateeli sitten tuosta Muurijärvestä, niin Kaasporilta hallille ajaa, niin se melkein koko matka sateeli sitten semmoista alijäähtynyttä, niin yhden jälkeen oli hallilla silloin yöllä. Vaihon vielä Audin talavirattat alle. Tää on nyt kesärattaat, ne on jo niinkö sliksit, voi sanoa, ei niillä enää pysty ajamaan edes ensi kesään. Niin. Tohtinut enää alkaa luikastelemaan, kun tuommoinen nelikko lähtee, niin se lähtee kanssa. Lirruutetaan. Oi minkälainen kahden auton talli ostos. Pitääkö tuon nostaa kyyttiin tuota talon pihaa? Ei perkele se talokauppi vastaa niihin viesteihin. Mistä jätin sen tarjouksen, kun sanne sanoi? Paljonko siihen mulle jää litra? Joo, ei pirun vastaa se. Se. Kiinteistövälittäjä. Siihen minun tarjouspyyntö. Minkä minä sanoisin autotallin videossa.
Että pitikö toi laittaa suoraan sinne tuota ilman sen kummempia kirjoitteluita, niin panna pikkusen lisää hintaa, niin joko se sitten alkaa vastausnappi löytymään siitä sähköpostista. Ei se on noussut se tarjous sinne. Siinä ilmoituksessa. Oh, siinähän on. Vuosituhannen ruuhka. No niin, sieltä joku 30 lirra ja aijaa tuohon risteeksi. Sitten pannaan vilikku päälle. Kato. Ei. Saksalaisia, tieten. Ja toi. Ne on tieten kesärattailla täällä liikenteessä. Pitkä ja kivinen taival tuommoisten perässä aijaa, jotka ne tuota. No varsinkin on Saksalle, että tuommoiset turistit täällä, kun ne pyörii, niin en minä tiedä, onko ne sitten niillä lumouksissaan noista maisemista, vai mistä ne on, kun ne perkele, kun ne vain jyrrää. Sitten eivät kyllä varmaan huomaa, että muitakin on liikenteessä. Ei se potki vielä tyhjä. Eikä tarvitkaan potki. Aste on lämmin. Vai joko se löytyy? Katsotaan. Se on vähän reunempaa. Ei yritäkään. Pannaan vaan siitä Mustajärven pateen jäähylle vähäksi aikaa. Niin, minä arvasin, että kun pitää alkaa kuvailemaan, niin firmware available tuli tuota kameraa, vaan päivitellään pois. Kai tässä tuota on asetukset niinkö pitääkin, ei oo hoksinut kahta. Näpä mulukas. Kyllähän siellä oli 10-80 jonssi oli tuota resoluutiona ja 30 oli FPS. Niin nää on yökuvauksia mitä mainio. Kun harvoin tulee tuota puhelinta käytettyä, eli tuossa niinku puhelimen apilla kahtoo tästä tätä kameraa, niin se tuota. Jääpi nuo päivitykset sitten tekemättä, niin niissähän saattaa olla jonkunlaisia aina parannuksia. Ei välttämättä tietenkään mitään semmoisia, että heti huomaa. Silmin nähtävää parannusta ei välttämättä tuu. Kai niillä joku hyöty on, kun niitä kerran pitää lattailla. Vai onko se sitten, että niitä lattailla niin puhelimeen, niin noita päivityksiä, niin ne on sitten pari-kolme vuoden päästä niin hittaita puhelimet, että se on pakko vaihtaa. Olihan tuo DJI Osmo Viitonen tullut nyt vissiin. Näkyy jo YouTubessa olevan tuota esittelyjä muutamalla tubettajalla. Mutta mennään näillä mitä on. Täällä meillä alkaa keppejä näkymään. Koivuloisia niitä pitäisi ottaa ja kuusen tukkia on vielä vähän jäljellä ja miksi täällä on näin? Ja siksi kun siinä on vissiin ollut tuota. Tukkia päällä, niin oli väliputnoja sit tuota koivuja vasten. Todennäköisesti tukkeja on ollut siinä päällä. Joko se latasi mulla tuohon vastaanottimeen tarpeeksi virtaa, että saa tuota
Mikittu. Se oli, minä aamulla testasin sitä, minä, niin sehän jää mulla aamuyöllä niin päälle sitten tuo, kun minä testasin sitä, että oliko se tosi, että se, onko se vehkeessä, se kamerassa se vika vai missä se on se vika, niin minä käytin sitten tuota puhelimessa kiinni tuota välijoholla tuota vastaanotinta, niin se sillä pääsee siihen. Tuohon ohjelmistoon sisälle, tuohon. Eli Roneen appi on puhelimessa, niin sieltä pystyy säätämään niitä asetuksia sitten. Niin, no siellähän oli sitten joku, mikähän se oli, Security-kanava, mikä se olikaan, niin se oli päälle mennyt ja... Niin se aiheutti sen, että se, oi. Että se tuota hiihtomonona kuului tuota se puhe. On se muuten oikeesti aika peru ärsyttävän kuulosta. Ärsyttävän kuulosta, kun ei kuulu kato toiselta laijalta se ääni. Syö miestä rotan lailla semmonen. En kehaa. Kokkele, jos tämä nyt onnistu. Kyllä se on vaan tommoista vitiä niin sateelle. Pikku juuri näkyy lampussa tuolla. Jotta turrutteli. Nyt ei ole Lervalla tämän tien laata tässä, minä silloin kuvailin, kun se nosturi oli tässä tuossa. Eikö oliko se tässä? Oli. Niin. Tämä oli silloin niin Lervalla nämä tiellä, jota nyt nämä näyttää semmoilta kovalta. Saattaa se hämätä tietenkin. Osko siinä? Osko siinä? Lähetään mukaan töyskentelijä. Katohan on. Suolaliitossa nuo alatyövalottu. Tää melkein Pajalassa vähän kopaistan noita nuit ratauspultteja. Kun. Miten tuo on noin? Turvannut tämä johto, onko tämä tämä? Eikö jotenkin tuo ihmeellinen tuo johto? Niin kuin silmaa tulla välissä. Ui saat. Joo, nyt on timeeksi housut jalassa. Minä tuota... Löytyy tuolta... Tukholman suunnalta se mun nettiputiikki, mikä tuota... Möi, tuota, tai myy tuota timeksi. Kuinka tuo? Törrys tässä tuo lasinäkki, sitä mitään. Mä en oikein muilta merkeiltä niin löydy semmoista korkea selkästä henkselihousua, että... Ei selkä ja on aina paljana, kun vähän kumarttuu. Taskusta kaivat jotta, niin selkä näkyy. Niin timeeksiltä vielä löytyy tämmönen, että se on tuonne puoleen selkää asti. Minne tämä edes näyttää tämä? Miksi tämä näyttää niin alastaas tämä kamera? No.
No se on kohta tietenkin niin kuuma, että en tälle. Kuuma, ettei tuota... Veräjä oltava auki. Ja toinen taaras. Noin. Nyt sitten me aloitetaan vaikka tää. Tässä oli hyvän painoisia koivuja, kun minä viime viikolla, kun minä vein tuota yhden reissun. Mä se oli niin pirun täännä, ettei se sopinut. Pitää nyt viiä sinne lisää. Ei lopu tuota pirtistä lämpö pajalalalaisille. Joo, niin tosiaan tuo työvaatehomma, niin en ole koskaan sillä ollut. Sillä on merkki uskollinen ollut, että merkin takia en ole niinku ostanut, että se on pitänyt olla semmonen päälle istuva. Ja, että se ei niinku purista mistään, varsinkaan olokapäästä ja tuolta. Mikä ei ole niin ärsyttävää, kun käet ei liiku. Mutta tuota, kyllä se näkyy tämä... Näkyy olevan, että se tuota... Ei niillä noilla halavoilla niinku Vexmanit ja nuo mitään ollut, niin... Ne on semmosia justiinsa, että ne pitää joka vuosi ostaa sitten uudet. Niistä ei oikeastaan... Bokserit on ollut ja sitten semmoset kevyt semmonen välipaita, niin... Ne on ollut hyvät niille. Ja sitten tuo väliasu. Välilämpökerraston. Ne on ollut hyvät Vexmanille. Mutta sitten niin näistä pintavaatteista, päällyvaatteista. Niin itelle ainakin jo parraate on passannut. Niin Timeksi, Helly Hansen ja tuo. Mikä gläderi se on? Björn gläderi. Se Björn gläderi on niin pirun kallis, että... Mä lahtoin se takkikin olla. Takkikin taisi olla yli 3000 ruutua. Mutta kestää, niin mulla oli yksi on tuota Björn gläderin takki. Sitä se vetoketju on vaihtanut. Se vielä menis tuota. On se tietenkin vähän pinttynyt, mutta... Menee, se on varmaan 6-7 vuotta, kun se on ollut se takki. Vähän siinä tietenkin rälläkäreikkiä, onko hallilla on rälläkäynyt. Niin on pientä damaakia, mutta muuten on niin ehjä se takki. Tosiaan vetoketju, mutta ne vetoketju on nykykamppeissa ihan sama, mitä kamppeita ne on. Melko onnetto. Täytyy mennä tuon kärryyn, niin ei tarvitse tuota arpoa, riittääkö nämä puhut. No. Menikö tuolta tukipankosta ohi, tuolta takkaa tuo puhut. Jäi kiilauksiin tuo kourallinen, kun ei liikkunut. Onko ne kaikki tolopan päällä? No. Kesärattaita ne pitäis henkilövaunuun kateilla tuota. Nehän on melkein nyt kateiltavaa tuota. Tää saattais olla tähän, jos saas hyvää hintaan tuota ne syksyllä tuota. Tilaattua.
235 48, niin se oli se koko. Siinä oli nyt mitkä Hankookin ventukset ne oli nyt. Rattaat vaan ne oli jotenkin, niin minusta vähän tuntuu, että ne on pikkusen liian kovaa ääniset ne rattaat. Mulla on ennen ollut, tai en toikaan nyt mikään matala ole. Matala on se kumi, kun se on 40, mutta tuota, sillä tavalla se sillä matala olisi kylämiehiltä kysyntää. Nehän sanoo heti, että tuolla ei sen ja sen metsätien varten ole mitään asiaa, siis niin ne aina vertaavat. Niin. Joten niissä on koppurat. Ja sitten kun siinä ei ollut sivut, ne oli vesisattila vähän huonot, kun niissä ei ollut tuota poikittaisuria. Se oli vaan pitkittäisurat niissä rattaassa, niin se oli vaan vesisattila. Aika semmonen luiruherkän tuntonen. Helposti nousi veempää. Katsella jos löytys jostain päin muualimmo edullisesti. Ne on ollut tuota vähäkäis parempaa ottaa, niin no eilen vähän niin yöllä vähän vilikaalin tuossa hallilla, kun vähän sitten happea otin, kun tuota vaan niin nopeasti ne rattaat, niin ruvaisi tuota hengästyttämään siinä se touhu, niin tuota kahtelin, niin vähän parempaa merkkejä se oli, niin siellä ne oli 1500 runut jaakolla oli kappale. Pirelliä oli ja mitä siinä oli muuta niitä. Vaan ostaisiko enää ollenkaan siihen kesään rattaa, tai hävittäisikö sen helvettiin koko rotiisko. Laittaisi sen passatin sieltä ajokuntoilta nurkan päästä. Laitaan lyöpi seisomaan tuon tuolle. Seisontaan lyöpi tuo Audi. Korjaa sen passatin sieltä. Se on niin vähän ruokainen auto se passatti ja sillä on mukava ajia. Sillä on joskus kertonut, että sillä kun kuluin tuolla Etelä-Ruotsissa sillä Passatilla. Sillä voi ajaa sillä tankilla, sillä semmoinen 1100 kilometriä ajoi sillä matka-ajia, niin melkein aina. No joku vähän raskaampi loskakeli jos oli, niin sillä oli semmoinen 950 ehkä se riittävyys, mutta tuota, jos ihan kuivalla tai semmoisella kovalla kolanteella ajoo taas kesäkelillä, niin se 1050 ja 1150 sillä välillä mä ne on ollut, kun matka-ajo, mutta sitten semmoinen sekoitettu ajo, niin sekalainen ajo, niin nepä oli sitten semmoista 700-800 oikeastaan luomisen, no enempi. Tähän tuolla Audilla pääsi edes matkaan ajossa semmoisiin lukemiin. Kesällä ajoi 700 kilometriä tankillisella. On vähän turhan vähän. Työnnetään mä tuon suoraksi tuohon. Oli tullut Tornio, eikö Haaparantaa oli tullut Piilmaksille, niin neliveto hiasi. Tai en minä ikinä hoksannut, että se oli neliveto. 86 000 ruunua oli hinta sillä autolla. Ja minä ajattelin, että ei ole paha hintainen hiasi. Se oli 460 000 ajettu, mutta tuota, ne on täällä ollut yleensä 100 000 ruunua niillä hinta.
tuolla noilla hiluksen, tai hiaseilla, mutta tota, perus oli nelivetoja. Nelivetoa, niin minä en tiedä oikein miten se on. Hiasen nelivetoa, että onko ne... Miten niissä on jakolaatikkosysteemit ja ne muut, että kestää. Että onko se jo sitten älytty tuota hävittää, että jätetty seuraavan riesaksi tuota isommat laatut. Toyotahan kyllä on lujaa ollut. Ennenhän oli Land Cruiser tuommoista, että saako niitä pidu ajamalla rikki mitenkään. Mitä ne oli HJ60-pisiä ja semmosia. Tuoko se jää vähän ihmeen? Pikkusenhan siinä käytön jälkiä oli siinä haisessa, mutta tuota... Noin 500 000 jo mittarissa kohta. Onko toi yks väärinpäin tuo tyvekäs tossa? No niin, se on kyllä tämäkin kourallinen, ei sen puhu. Minä vanuun siihen. Tuota aivetaan tuolla mäkeellä. Ei kyllä se oli vaan pää, on se siltikin, oho, siltikin väärinpäin siinä. No, no eipä se nyt paljon kummenta, vähäs. Ja mulla on eilettäin tähän vähän remontti ylläpitokorjauksia, kun tuota Tervolassa purin kuorman, niin tukijalat nosti ilman, niin no sitten, no sitten kun se tökkäsi tuota, sillä oli monesti vaakahta sille, kun se nousee tukijalaka ylös ja varsi on niin sisässä, että se löpi painetta. Tusahti letku tuosta, mikä menee tuosta tuonne tukijalakkaan tuon väliletku. Piti tuota pieni ylläpito jutskia tehdä sinne. Tuo on semmosia harvinaisia letkuja, että noita ei tarvi tuota monesti vaihella. Jos ei tapaturmaisesti haijata johon, niin väliin jää tuon, että se on joten niin pääsee irti tuolta. Tämmönen te pystyy jäämään mihinkään väliin, mutta siis sillä on kuitenkin, että... En kyllä muista. Montakohan noita letkua on vaihtanut. Minä luulen, että mahtaa tuota pian molempienkään sormet riittää hyvin, ei niitä kyllä ole. No kyllä varmasti sanotaan kymmenkunta letkua olisi tuohon vaihtanut koko elämäni aikana tuohon.
suuri osa on ollut kuitenkin vanhoja nostureita, millä on lastannut. Onko tätä kertaakaan ollut ihan tuliterää? No ihan onhan se kaksi kertaa ollut ihan tuliterää. Kuulemassa silloin tuli se 2009 Kesla ja Kesla Foresteri. Niin ja oli se Ruotsissa silloin me lastattiin 07. Sillähän oli kans uuden kare. Perkele sakeenee vaan tämä saaji. Sakeenee vaan tämä saaji, ei hyvä. Onko tämä tämmönen saikkusade? Tuosta hienoa pölyä sateelle. No millestä se ees pitänyt sattaa sen kummen. Ei pitänyt sattaa sen kummemmin. Ei pitänyt ainakaan tuo ventyskaan näyttänyt tuota lumikertymää ollenkaan. Tasarekertymää siis. No nehän tietenkin saattaa olla paikallisia satteita tämmösiä pikkupölläksi. Jytikkä koe. Melkein, olisiko ollut ihan tukkiainesta jopa? Tai sorvi. En osaa sanoa, kun ei ole niistä laatuluokista, niin mitään hajua kärryä, että mitä niissä saapi olla. Ei se mikään luotisuora tarvi olla, vaikka se terveys on aika tärkeä siinä. Terveys aika tärkeä siinä vaneerissa. Nehän ajoi silloin yhteen väliin tuolta Etelä-Ruotsista jostain. Mistä ne ajoi niitä? Jostain Örebro, mistä seuvulta ne ajoivatkaan tuota vaneeritukkia se taasi olla. Laivaa ajoivat niitä. Noista kenen vehkeitä ne oli silloin, niin. Nehän panivat puukärvien perään tuota vetokijat ja satamaan veivät sitten tuota kärryin ja oliko niillä sitten joku vientiaatomo mihin ne laittavat sitten nuppikuorman ja sitten oli miten ne oikein teki. No kuitenkin kaksi kärryä niinkä vetivät sinne laivaan. Minun mielestä ketkä ne sitä touhusi oikein sitä hommaa. Kun suomalaiset aatot ne kävi hakemassa ainakin niitä kärriä, minä tiedän minne ne vei, en muista, että minne ne vei niitä, en muista, että kyllä olisinko kysynytkään ees, mutta Suomeen ne kuten niitä veivät, niin Tukholman satamaan kiikuttivat niitä kärryjä aina ja siellä löivät toisen kärryn perään ja vetivät koko junana sitten laivan. Joskus mitään tästä on aikaa. Varmaan joku 8 vuotta. Olisiko se ne ottaa semmoista. Olipa hyvä, että aloin kärryä lastaamaan, kun ne olisi loppunut tuota
totaalisesti nämä puhut tästä kärryn lähimaastosta, jos olisin aallonlastanut tää. Että... No. Tuo on peru, tommosia kuivia käng... Aseetu mitenkään, tai nihkeetä tommosia pinnasta. Vähän kuin liimaaos tuossa tuohen päin. Pyssyykö ne kaikki tuo? Kaksi haarikasta on tuu. Virut on paen. Tuo on melkein 1165. No. No, näepä nyt irti. Nää jo viime pyhänä alkavat pujottelemaan levillä ja rukaalla saavat rinteitä aavi mieleen tosta lumisatteista. Ei se ole ihmekä, että lippujen hinnat on semmosia, mitä ne on. No ne on tietysti sähköhinnat ja tuommoiset noussut, kun ne on sähköllä toimii 100-prosenttisesti nuon. Niin. Siinäkin se hinnan nousu syy. Ei se ole ilmasta tuo varastointikaan, mutta se on tietenkin imagon kysymys. Rukahan jo. Kuin pitkä se on. Eikö se ole jo ainakin 20 vuotta niin aakassut lokakuun alkupuolella rinteet. Leviä nämä leviihin on, niin se on juuri saanut tuota lumetettua maailmankapin avaajaasi aina. Sen verran tuota lunta, että saaneet laskea tuota sen maailmankapin avaaksi, vaan nyt levi on muutaman vuoden säälennyt sitä lunta, niin sehän on ollut aika lumivarma siinä mielessä. Se maalimman kupi avauksen suhteen. Olis mukava melkein lähteä käymään sitä kahtamasta, miltä se näyttää, kun oikeasti niin lasketaan mäkkää alas. Leviplackissä, ja mikä on se leviplacki, kun se on siinä se alla läsnä. Kuppila, niin kahvikupin ääressä istu siinä ja kahto. Pojat tulee mutkamäkkää alas jumalatonta vauhtia. Olen kun minä lumilaavalla olen laskenut sen kisarinteen monta kertaa alas, niin oi helvetti siinä välillä sen jyrkänne, niin huh. Pikkusen ne on jalat hapo. Eikä ihankaan pikkusen, on melko palli. Siinä on sitten 40 tonnia. Pannaan kärrin, kun autoon pannaan vähän reilummasti. Vaan tällösen läpitoa, jos se on. Tuolla ei tiedä tulla Pajalan suunnalla sitä tiehoitoa, että se saattaa olla, jos se on kuuraa ollut, niin se saattaa mennä liukkaaksi. Tie, niin pannaan tuota autoon vähän reilummasti. Se tekee pari tonnia hinnin pallin.
siinä tuo tuommoinen kostea tuo tuuli tuommoinen. Tuo ei ole niin kuin kylmä ollenkaan, kun tuo tuommoinen ihme. Miksi sitä sanoo? Niin kuin lehmän hönkkä sanoo. Mutkapuuta tuonne, kun se tulee kurkkimaan tuolta luovan takkaan. Joo, se Fulmessa hommahan, että tosiaan niin no, nousi suosio siinä autotallin videolla. Niin. Kyllä minä niitä pikkusen niin kahtelin niitä 30 lakkia, niitä pitäisi tilata, että saavi painatuksen kanssa niin järkevää hintaa. No ilman painatuksia se on 200 ruunua, yksi lakki. Painatus tekee siihen jonkun verran päälle. Minä ollut, niitä jos tilaa, niin varmaan 30 pintaa menee per lakki. Mutta ne ei ole sitten mitään semmoisia humpukilakkeja siinä mielessä. Vaikka ne näyttääkin hauskolta. Ne on pirun hyviä. Pirun hyvä tuulenpitävyys niissä lakkeissa ja sitten tosiaan se niskaa suojaa ja korvia ja sitten hyvää kypärän alla, ainakin minä olen käyttänyt sitä niin kypärän alla lakkina. Se on niin ohut. Tuupa vähän lähemmäs kohdaa sieltä. Miten se tuo omea on? Se alkaa ihan oikeesti niinkö pyryttää. Imeketti. Visua. P-I-L-L. Lima. No. Toivottavasti olisi vain hetkellistä. Hetken huuma. Täällähän on nyt kunnon tyvijynkki. Tuommoinen pieni siivousopereissa. Kylläpä siinä alkaa olla. Alkaapi olla, joo. Annamme toisinpäin. Toisinpäin kohd.
tuosta tu pätkiä pohjassa. Oksan tynki. Siihen upotetaan vinssi. Kato, mistä se tommonen pätkä on tuonne portaalle tipahtanut. No varmaan tässä minun lastauksen yhteydessä. Kahvia se piru jää ottamatta tuossa lähtötohinassa, kun heti lähdin syöttämään, kun pääsin vain jakkaralle. Oi pyhä syly, kaksi muuta tytärtä. Tämmönen kuura se on, kun se useampi aate, jos ajas tässä nytten, ja se kun polkeutuu tuohon tiehen tuo vähänenkin kuura ja niin se saattaa olla kans liukas, sitä on vaan tarpeeksi paksusti siinä. Tässä nyt onneksi kivää näkyy sen verran paljon, se on pinnassa, niin se ei vielä liukkaaksi mene, vaan me ajettiin tältä vuosi sitten syksyllä silloin. Niin, niitä tuli tuossa, kohta tulee se pitkä vejätysnousu, niin siinä tuli niitä ohotilanteita, että eihän tämä vielä, kun vähän kuuraa tässä on. Jumalauta, kun se alkoi lipsuttelemaan tyhjän, niin sehän tuli jo hätää kätteen. Niin kuin tämä pysähtyy tänne. Eihän tässä nyt ole mitään, kun sulat laijat on, niin vettää 5 senttiä tuosta uralta pois. Tarvii kummosesti olla rattaassa pitoaluetta, niin se menee kuin tyhjää vaan. Ai ai ai. Pikkusen tuli ehkä takapainon tämä auto. No. Vejätellään mä tuon mäen päälle, niin pitää alkaa mulla tuota puhelinryysistä se levittelemään tuossa. Räpsäätetään lampuja vähän, että täältä tullaan täyttää hönkää ja raitteen ulkoreunasta tuosta. Jos se sattuu, että se lähtee työntämään, niin se ei ainakaan luista kauas. Katsotaan, pidetään biolla. Ja viime viikolla tässä treenasin tuota vaihtamista, mitä mä nyt tämä näkyy menevän kevästi. Se oli viime viikolla, kun oli märkä tämä tie, niin se oli niin pirun raskas kiivetä. 11, niin se tähän, niin tässä piti niin 800, kun se hiipui kierroksen. Niin se hiipuu nyt, katsotaan. Minä saan 5 vaihetta tällä vaihtamaan viime viikolla, kun uskaltin väjättää, vaan tuonne ainakin 800 nyt. Ja vipupohja. Nyt se ei vaihtanut koneelle. Kun se vaihto tuossa, niin 11.6. No totta, se sen verran älysi tietokoneen laski, että se ei ollut niin kriittinen tilanne kuin se hiipui. Se viime viikolla, kun se hiipui, niin äkkiä se vauhti ja antoi tuonne 800 kierrokseen jonnekin laskea kierrokset, että vaiheen vipua vaan pitää pohjassa, niin se nakkaa sen 4 pykälää, se ainakin nakkaa. Vaan näkyy nakkaavan 5 vaihetta. Tervannon majakka päälle, kun on pirummonen mäkitus. Siitä. Oi, oi. Eikä heti lyöpi tyhjää, kun